Ai onneksi mä otin tän palamiin mukaan. Mä palaan niin herkästi. Oiskohan minunko pitänyt laittaa vähän tukevampaa pontikkaa? No ota tuosta lisää. Juoppa kerroin. Hei, pitäisköhän mun ostaa uudet lasit? Hei, mä tartten kanssa. Eestä ja takaa. Persuksiin. Mitähän Ullalle muuten kuuluu? No mikäs hätä sillä on omassa Kristossa? Sopiks nää mulle? No ei Jeesus. Todellakaan. Oikein hyvin. Oikein. Ja tästä Sepolle oikein homo. Seksi. Lasit. Homo. Hola. How much these sunglasses together, euros? Together? Yeah, euros. 50 euros. 30 euros? Okay. I'll give you 30 euros all together. All together? 30 euros. Yes, wait a moment. Here is 30 euros. Okay, sir. Thank you. Thank you, bye. Gracias. Merci, gracias. Näistä hommat hoituu. Joo. Mä tarjoan nää. Kiitos. Onpas mulla tyylikkäät kavalierit. No niin. Nyt mä oon miettinyt kaiken valmiiksi. Me tarvitaan auto. Tilataan taksi. No se ei käy nyt. Miksei? Kaapataan se ja lähdetään kaikki yhdessä Bermudalle. Onko sulla auto? Mulla. On. Suihkussa. Mut se on huollossa. Mikä siinä on vikana? Perunalaatikko. Mitä sä oikein selität? Perunalaatikko. Mitä sä oikein selität? Naiset ne vaan sotkee takalistoon. Ja miesten spermaan. Yrität sä vihjalla, että mä oon jotenkin epätasapainoinen? Että mä en yhtään tiedä, mitä mä teen? Tässä on itse kukin mennyt joskus vähän nussimaan. Sä sanot, että mä oon hullu. Ihminen ajautuu joskus seksitilanteisiin. Ja silloin se ei tiedä, mitä se nussii. Tässä sun maitokaupassa on nyt 3 henkilöä, josta yksi saa kuulla vähintään turpaansa, ellei se osaa pitää polviensa kiinni. Vittu.